heillä oli aiemmin se kaatuminen tapahtunut, niin olisi nyt hyvä tehdä tämmöinen testi. Älä nyt sit vaan testis kaadu. Että mikä on kaatuminen? Se sadas kaatuminen. Sopisiko, että tehdään teille tämä testi? Tu sanot totta kai päästä testiin. Selvä. Elikkä olisi tarkoituksena, että istutte siinä tuolilla selkä selkänojaa vasten. Laitu se selkä sinne, kunnon, kunnon ryppyny. Ja sitten, testis nyt. Sitten sen tyyny voi ottaa siitä sylistä pois. Ai se mulle. No niin. Ja sitten olisi tarkoituksena, että kävelisitte tonne merkkiviivalle asti ja sitten siellä käännyttään takaisinpäin ja istumaan takaisin tuolille. Tuo harjoitustesti meni hyvin ja nyt voitaisiin siirtyä sitten tähän ajanottoon ja oikeaan testisuoritukseen. Nyt se testi alkaa. Siis mikä testi? Elikkä te nousette, kun minä sanon nyt, niin te nousette tuolilta ja kävelette tuonne viivalle. Siis te nousette, ei ja olemassa. Ja kävelette takaisin tuolille istumaan. Miksi? Minä otan aikaa. No kun sä kaadut aina, kun sä nouset. Tää on tämmönen testi. Milloin se lähtee kävelemään? Oletko valmis? Onko sä valmis nyt? Ainahan mä olen valmis. Noniin. Mä voin auttaa sua, että sä ei tarvi auttaa, hän saa itse suorittaa. Elikkä nyt voitte lähteä. Paikolle ne valmiit nyt. Pääseksä? Mä voin auttaa. Antaa Antonion suorittaa. Anttinen, näetkö sä tuon maaliviiva? Joo, viivaa kohti. Hyvä. Rohkeasti vaan. Hyvä. Sä oot jo puol matkas. Viivalle asti. Loppukirja. Vielä vaan, vielä vaan. Juu. Kohta oot maalis. Pari askelta. Onks se maalis? Noin. Ja sitten käännytään. Täyskäännös. Joo. Ja takaisin tuolille. Tänne. Komia, sä et ees kaatunut. No niin. Kaadus tuohon tuoliin nyt. Selkä vasten selkänojaa. Noin, hyvä. Testisuoritus meni hyvin. Että testisuoritukseen aikaa meni 1 minuutti. Se on hieman heikompi suoritus. Että pääsikö Antonio testistä läpi? Mistä testistä? Tämä testi, mikä tehtiin äsken, kävelytesti. Saitte siitä 1 minuutin tulokseksi. Ja sitten tämmöinen viitearvo olisi ollut niin kuin 12 sekuntia, mihin oli tavoiteltu. Että nyt täytyy keskittyä sitten näihin riskitekijöihin.